Tervetuloa Helsinkiin Narinkkatorille ja hauskaa vappua. Nyt on vapun päivä, keskiviikko 1. päivä toukokuuta ja kello on 11.48. Täällä on nyt alkamassa Jeesusmarssia. Tässä nyt järjestäydytään täyttä päätä. Eli kello 12 pitäisi sitten kajahtaa lähtölaukaus. Jolloin lähdetään liikkeelle. Väkeä on kerääntynyt melko paljon ja ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua, niin kuin pitääkin olla. Kello on nyt 12.12 ja pääsimme nyt liikkeelle. Nyt marssimme tässä manskua pitkin ja laulu raikuu. Muitakin marssioita ja monenlaiset aatteet ovat esillä täällä. Niin upea fiilis, kun siellä kansa vierellä kannustaa ja rohkaisee. Niin, varmasti joo. Upeaa siellä kikkuu mahtaa, että pitää lähtöstä. Musta tuntuu ihan, että mä oon aivan niin jalkarin, kun mä juoksin siellä. Joo, kyllä. Pieni yksi poika meni lahtopyttyyn. Meni tätä lähtöön, niin meni äitiin vaan näyttää. Joo. Niin, se on hirveästi se merkitys, että Helena Minia. että me kaikki ei olla myyntimiehiä, me evankelisteja. Kaikki, jokainen on merkitä. Se viestittää sitä sanomaa ja arvoa. Marssimme täällä Espaalla, edessä näkyy Esplanadikappeli. Ja tästä sitten käännymme ja menee Pohjois-Espaan takaisin. Ei kolmatta linjaa tällä kertaa. Vähempi, että se on, joku asiat menee hyvin. Niin. Jos eivät kaikki ryppää enää niin paljon.
Nyt olemme jälleen tässä Lasipalatsin luona ja käännymme takaisin Narinkan torille, missä vielä ohjelma jatkuu. Tori jälleen täyttyy. Nähdään, että tämä Narinkatori Helsingissä on aivan täynnä. Tämä on jo se päästä tänne rauhassa tänne torille. Tiedotusasioita äänen kuuluvilla olevat, jos olet kadottanut silmälasisi, niitä voit käydä tuntomerkkejä vastaan kysymässä tuosta lavalta katsottuna vasemmalla puolella olevassa ensiapupisteessä. Eli kun katsotte sieltä yleisön suuntaan,